Tänään on se päivä. Päivä, joka muistetaan. Ja maistetaan. Pitäisikö lähteä kaupassa käymään ja ostaa hammasharjaa ja suuvettä vaikka? Arva kun aamulla kävin aamukakalla. Yritin pissiä samalla. Vittu, todella vähän vaikea. Puristin pippeliä tänne. Sattui ihan vituusti ja tuli ekaa kakkakikka. Päästä pippelistä irti tänne. Sitten tuli pissiä käsille ja rupesin jo oksettamaan siihen. Kiitoksia. Lähet. Hammasharja ja suuvettä. Välikkö 4 vai sinne? Joo. Mahdollisimman porno. Tuo on suuvettä. Mitä mietit? Mietin, mitä tää vittu on käynyt. Vituttaa! Pistä se vähän vettä jo, sitten tuli se pissi. Mulla on pissi hätä, se on hätä, pissi hätä. Kato on jännittää vittu. No. Alahan ryypätä sitä vettä. Mitäs sä oot näin ystävänä mieltä tästä mun tempauksesta? No, ystävänä minä tuen sinua, tai annan kaiken tukeni alusta loppuun asti ja tsemppailen. Ja tää on vakavaa touhua. Ihan idiootti se kyllä oot, mutta mitä oot luvannut, niin se myös sitten tehdäänkin. Yksinkertaisesti sanottu. Pissitte ihan mukavasti. Kohta se tapahtuu. Kohta tapahtuu. Viimeiset tupakit tässä vielä poltellaan ja sitten on tempun aika. Kyllä. No niin. Vittu me eteen sen nyt. Nyt me eteen sen. Eli tässä näette, minulla ei oo mitään täällä, mistä minä saisin puoli litraa meistä. Ei kai pippelillä. Ei ne. Ei vittu kun naurattaa tuo lorina. Ja kevyesti tulee puoli litraa. On pakko laittaa tänne. Kun se on. Riota houstialla. No niin. Ei vittu, minun oksentaa nyt niin. No, nyt anna mennä. On pakko oksentaa. Vittu, ei naurata. Näkyykö sinne? Näkyy. Näkyy. Joni, tästä ei sitten kerrota, jos... Tästä ei kerrota kenelläkin. Mien kaho. Kato nyt saatana, on minun tukena. On sun tukena ja Turku. Lää.
pakko tehdä. Nyt. Hyi vittu tää on. Vielä noin paljon. Vielä puolet edes. Vittu mieltä, ei ikinä enää perusta mitään yhteisöä. Temppu suoritettu. Golden Monkeys kiittää. Hyi vittu! Anna sitä vittu suuvesta. Vittu lapsilukot. Vittu tää on hirveetä. Oi voi voi. Onks kukaan ennen yrittänyt kustaa? Huhhuh. Noniin, kuvataanpas hieman ämpäriä. Hyi vittu, mikä haju tuossa ainakin lähtee. Voitte oksentaa ämpäriä, jos sillä tuntuu. Vittu me on tyhmä, vittu tää itkettää saada. Mitkä on nyt fiilikset? Ihan vitun paskat. Kannattiko tehdä lupaus? Mä en nyt vitu onnellinen tähän vittu ohi saatana. Ihan vitu hirveä, älkää kokeilko. Noniin. Loppusanoin. Kautta terveiset. Käykää katso Povelan sivuja, koska se on komea. Kiitos. Joo.